melkoiset kanniskeltavat nyt, että tuota kauppakassiloista täältä tuota tärähtelee nyt. Nyt on vähän kylmätuotteita kummassa. Tää on käynyt aika tutuksi tää apetitin. Mä tykkään sen takia tästä apetitista, että täällä on näitä perunoita ja muita, niin ne on semmosia reilun kokoisia ne kuutiot. Et ne on monessa niissä halappismerkeissä, niin semmoista ihan haketta. Että kyllä siinä pitää vähän semmoista purutuntumaa olla. Kauppakassien yhteishinta oli nytten aika lailla 71 euroa siinä. Tämmösiä tarjouksia oli, mitä harvoin tulee näitä ostettua, mutta mä oon sitten työpaikan välipalaa automaattista joskus tuota niin ottanut, kun ei ole ollut eväitä, puhelimet piippaa. Niin, leivän kanssa niin tää on ihan kelepo einis, kinkkupekoni ruukku saarioinen, niin näitä sai 2-5 tämmösiä eineksiä. Ja tuota, siinä samassa tarjousryllyssä niin oli Sakura, kun mä en muista, että paljon nää oli nää hoviruuan pitakepapit. Mä tytöille ostin välipalaksi koulun jälkeisiksi. Mä eilen meinaan tein noita lihapastejoita, missä oli täytteenä tonnikalaa, sipulia pannulla paistettuna ja riisiä. Ja sitten oli vanhaa semmoista pizzan päälle pepperonia vehty pieniksi siivuiksi sitten kuutioiksi ja tuota vetajuustoja, niin perskele oli hyvä. Mä mietin, mitä mä oikein teen tuossa illalla, kun ei jaksa lähteä kaupalla käymään. Ja nyt, että katsotaanpas kaapeista, mitä sitä löytyy, niin mulla oli pakkasessa torttutaikinaa ja yksi paketti ja lehtitaikinaa yksi paketti. Niissä mä tein, että tuleekohan mitään, niin kyllä se torttutaikinakin kuulee, niin se oli ihan ok. Tosi hyvän makuisia. Ja näin. Tuommoisia noin, ne oli jotain, ne oli alta 2 euroa kappale. Olisiko 1,50 ollut? No, jauhelihat on päässyt kaikki loppumaan, niin näitä nyt sitten tuli näitä naudan jauhelihaa kymppiä. Jotenkin olisin kaivannut sitä vanhaa naudan jauhelihaa kymppiä. Mun mielestä onhan nämä ihan ok ja ehkä vähemmän tulee jätettä näistä tämmöisistä pussukoista, mutta kyllä se vanhan mallin rasia, niin on se jotenkin se oli kivampi avata. Tässä aina käyt menee vähän semmoiseen lähmäkkeeseen, kun sitä kaivaa tuolta noin. Mutta ihan ok. Hinta on suurin piirtein sama, olisiko 10 senttiä tullut hintaa ylöspäin noissa. Littlihan mainosti, että hintoja pitäisi laskea. No, sitten tuli mummon perunoita tuolta kaksi. Pussukkata. Mulla rupee tää läjää täällä vähän niinku kasvamaan. Että siitä pitäisi olla vähän huolissaan, että siinä on monennäköistä näkkileipopakettia, mutta ei siellä kyllä mitään turhaa oo. Että kaikki on oikeastaan, paitsi nuo kananmunalaatikot, niissä ei oo yhdet kummassakin ja ne on vanhaks mennyt, kuukauden vanhoja. Että ne joutaa kyllä siitä pois. Sitten siellä piti olla tarjouksessa niitä kilonpönttöjä, kreikkalaista jogurttia, hedelmänmakuisia, mutta ne oli kaikki loppu. Olisiko ollut 2,49 se kilonpönttö. Se olisi ollut kyllä halapaa, mutta mä en ole muista ottaa näitä. Mutta otin sitten mansikkaa ja tuota tavallista mallia. Punajuurisalaattia otin yhden tuommoisen paketin. Ja sitten se Lidli oma se juusto, mitä ne nyt myyvät sitten, niin mä en muista mikä sen merkki on, Milliponahan se on, mutta kuitenkin niin se kilon kermajuusto, niin se oli viimeksi loppu ja se oli nytten loppu, niin olisiko siellä jotain toimitusvaikeuksia, että Hermanin kermajuustolla mennään. 4K50 freimiä on nytten kuva-asetukset, että lähtee. Sitten tuota 2 punaista maitoa. Mä aikaisemmin aina join tätä sinistä maitoa itsekin. Mutta nyt kun mä oon ruvennut näitä jauheita aina läträämään ja saavasekottimilla tekemään, niin se on jotenkin täyteläisemmän makusta tuohon punaiseen maitoon. Se on heti niinku suklaapirtelö, tiiätsä, kun vetäis kun tuommoista laitat desin tänne tuonne noin ja sit jos vielä yhden banaanin siihen laittaa ja saavasekottimilla okei sillä niinku okei jurnuttelee kunnolla, niin sitä tulee semmoista oikein vaahtomaista, semmoista kylmän maitoa, niin ai että. Joo, se on kyllä hyvä. Ruokakermo oli 3 pakettia. Ja tuota sitten oli sinistä lenkkiä. Se on noiden ranskan perunoiden kanssa. Menee sitä aina välillä sitten. Se melkein on sillä, että yksi lenkki, yksi pussi. Ja sitten sitä syö niin kuin koko me 3 hengen porukka niin kuin tavallaan. Että
ylikyttä saunapalvikinkku, se keittokinkku on kyllä 175 grammaa, 270 grammaa on kummassakin, niin se on kyllä halapaa. Se on 205 se paketti, tää oli 249 tää saunapalvikinkku. Ja se keittokinkkukin on tosi hyvä ja aika monesti löytää semmosia vielä, missä ei ole niitä jätsiköitä siellä. Niin kun nyt teki kahtoi, niin tuo oli melkein päällimmäisenä siinä. Sitten tää hyvä hajusta saippua, purkillinen. Hammastahnaa. Viimeksi ostin jotain ihme hammastahnaa Oral-B:tä, niin mä en tiedä uskaltaako sitä sillä pestä hampaita ollenkaan, ettei irtoa koko suu. Niin otin varmuuden vuoksi sitten tämmöstä perushommaa. Sanokaapa siellä kommentaattorit, jos tiedätte, että onko se tää ksylitoli vai fluori vai mikä se on sitä, mikä on sitä haitallista ainetta, kun mä en niistä koskaan muista. Banaania, tämmönen viiden terttu. Aina otan tämmösiä, missä on vähän tätä vihreitä, niin niillä on sitten aikaa tuossa vähän vanhettua tuossa pöydällä. Kun säilyttelee tuossa huoneen lämmössä. Sitten oli, nää piti laittaa kahteen pussiin tälleen limittäin, kun ei ollut kuin näitä pieniä pussukoita siinä, niin näitä sai 4-3 hinnalla näitä kinkkupekonisämpylöitä. Nämä on 69 senttiä kappaleet, sillä on aika kalliita. Mutta ne on kyllä hyviä, pakkasehan ne on laitettava. Sitten otin näkkileipää. Tämä näkkäri on tosi hyvä, että sitä on tässä ennestäänkin, mutta pannaan tämä nyt tähän, tämä kuuluu tähän kassiin kumminkin. Se on semmoinen juttu, että jos ei mitään muuta ruokaa kaapistelevää ja sulla on voita ja näkkileipää, niin saa kuraa, että se on hyvää. Mä muistan joskus, kun mä olin aikoinaan, niin silloin nuorempana, niin oli semmoinen tilanne, että oli joku vuoden pätkä, olin siinä työttömänä, niin kun oli rahat kuule loppu, kun Vaajakosken sosiaalitoimiston työntekijät ei antaneet mulle sitten oikein rahaa, niin kyllä ne antoi aina sen muutaman sataisen kuussa, mutta kuitenkin niin nehän oli loppu sitten, kun tuli autolla ajettua ja vakuutusmaksut oli kalliita ja näin poispäin, niin rällättyä tuolla, niin sitten kun oli vaan kuule näkkäriä ja voita kaapissa, niin kyllä tuli hyvää mieli, että sitten oli näitä vanha ajan nakkia. Nää on kalliita. Mua harmittaa. Mä ostasin näitä hyvin paljon useammin, kun nää on parhaita näistä kuorellisista nakeista. Jos ette usko, niin testatkaa ja maistakaa. Ei vähän vertoja mitkään nuo HK-t ja muut kyllä niin kuin makupuolestaan. Nää on 4-5-9 nää on tää paketti. Sitten oli eurolla oli näitä kolme kappaletta pussissa valmiiksi laitettuja näitä luomuruispaloja. Nämähän on tosi ison kokoisia. Että 2,06 € tämmöstä. No onhan se kalliimpaa kuin puikula, mutta siitä huolimatta niin nää on ihan hyvin. Sitten oli tätä kiinalaista ketsuppia. Yksi purkki. Se on yllättävän hyvää makuista, vaikka kiinalaista onkin. Ja hienomokka kahvi on niin kallista, että jos ei ole tarjouksella, niin tää oli halvinta ja silläkin on hintaa yli vitonen, vaan oliko vähän alta. Että semmoista se on. Sitten oli vielä pakastimme näitä ruispuikuloita. Mä oon aina elämässäni koko ajan syönyt leipää, enkä mä osaa siitä koskaan päästä pois. Mä olin joskus hiilihydraattittomalla dietillä tuossa vuosia sitten, kun oli oikein semmonen dieettipuumi silloinkin päällä. Mut se ei kantanut hedelmää, kun ei ollut pitkäjänteisyyttä niin kuin nykyään on. Niin pitikö ton leivästä luopua, niin en pystynyt luopumaan mitenkään, kun mun on ollut pakko saada joka ruuan kanssa leipää, niin sitten löytyi semmonen tuolta hiilihydraatittomien sivustoilta niin vinkki, että Uotilan ruislimppu tai semmonen vuoka, S-Marketista saa muun muassa. Niin siinä on kaikkein vähiten sitä hiilihydraattia, niin sitä sitten söin aina viipaleen tai kaksi, kun oli kastiketta tai jotain. Mähän söin silloin pelkkää vihanneksia ja ulkovilettä ja tuon tuommoista ruusukaalia. Mutta kyllä muuten lähti painoakin, ei siihen pitkä aika mennyt kuin 10 kiloa lähti. Mutta ne tuli takas sitten. Ja sitten pari levyä tälleen vaan viikolla, kun olin näitä suklaatia mukulla. Se on semmosia, mä aina hellyn niille ostamaan. No! Pitkät lätinät oli tässä taas, mutta kiitoksia vaan, jos jaksoi joku katsoa tänne loppuun asti ja sillä tavalla. Mukavaa viikonjatkoa kaikille. Hei! Ja naisille terveisiä!